Nyt me ollaan täällä studiolla kuvaamassa Sokoksen kesälahjavinkkejä. No tossa on valikoituna nyt tuotteita, mitä on hauska ja kiva viedä. Elikkä siinä on grillaajalle vähän jotakin. Ja sitten on saunasettiä. Elikkä siinä on peflettiä ja saunalaudeliinaa ja sitten saunatuoksuja. Sitten on akasia-astiasarja, mikä on sinne keittiöön. No ehkä trendinä on se merihenkisyys, mikä tulee sitten niiden sisustustyynyjen kautta. Että tämmöinen sailor-teema, mikä on nyt päällimmäisenä kesällä.